It works again. Tein tämmöisen ratkaisun, miten tämä tukki saadaan käännetty. Tällainen pieni tukkihan kääntyy käsin. Sitten kun on iso tukki, niin sian sorkkaa vaan tuohon ja sitten vinssillä vetämällä tästä vaijerista niin tukki kääntyy. Eli hyvin yksinkertaisesti. Ja kun ei enää tarvita, niin nostetaan pois. Eli tukki pyörähtää ympäri. Ja sitten tein myös vastikkeet, jossa on pyörät. Eli edes auttaa ison tukin kääntämistä. Very fine. Näin se tukki kääntyy. Näetkö, kuinka se hyvin pyörähtyy?